kaikki. Nyt pelataan testimatoja. Koska minä sain 100 tilaa. Arvaa mun ikä. En leiki. Okay. Muistin etsis leiki. Mun peliaika on noin 1-2 tuntia. Joo. On alakoulussa. Joo. Mulla on pikkuveli, joka on 9. Se, eli on sitä vanhempi. Sitten se olisi... Se olisi 12. Okei. Okay. Ja mulla on isoveli, joka on 23. Eli on sitä nuorempi. Mun serkku on 11, V on sitä nuorempi, siis on 10. Ja taidan tie, unohtin. Okei, okay, helppoa. Oliko tarpeeksi kaikkea vinkkejä? Oli. 10. Oikein. No, se olikin aika helppo. Ei sitten. MM jää kiekko. Tietovisa. Onhan sairaan hyvä. Ei kun sairaan huono. Okei. Mikä muumihan huolet? Mä muumipeikko. No oikeesti. Mikä näistä kuvaa sinua parhaiten? Villi, ujo, pieni, rahoinen. Salamyskinen. Pieni mä kyllä oon. Mähän oon 10, mut mä oon silti pieni. Lyhyt. En mäkin pieni. Mä oon sitä pieni. No siellä nyt mä aloitin villin. Mikä on lempivärisen vihreä, valkoinen? Tai musta, punainen tai keltainen? No ei mikään näistä. Mä oon sininen. Ja violetti. Ja oranssi. Onko sinulla paljon kavereita? On mulla. Tykkäätkö olla yksin? Välillä. Mut varmaan pitää olla en. Alle 10. Mä oon 10. No. Ja sitten toi. Olen 10-11 kautta. Ok, tonne tovi. Eikä sit oo vaan 16. 16 asti. tykkäätkö laittaa ruokaa? Tykkään. Se on kiva. oletko tumpelo omasta mielestä? En. Ei todellakaan. Oliko hyvä testi? En mä ihan varma. Kyllä. En mä oikeesti halunnut olla muumipeikko. Mä haluin. Mikä on uusi nimesi? Varmaan banaani. 10. Vastaus. Auto. valitse joku numero. 8. Mopo. Kiva nimi. Mikä? Mikä on kiva? Ei mulle annettu mitään nimeä. Oh my god! Okei, okay. Älä sano. Eka kuvan aikaa. Ne.
Tiedetään. Tässäkö vielä tietysti löysin lisää hyppöjä kuvia. Hamsteri. Vika. Ei tepsi. Pruh. No niin. Sitten. Mitä karkki olet? Tynsakko. Blue rattu. Akuankahmo. Pääkaupunki. Sietovisa. Okei. Okay. Mikä on Ruotsin pääkaupunki? Tukholma. On ihan sairaan huono. Tokio. Liettuan. Riiko. Mikä on Tanskan? Hypehomina. Niin. Mikä maan pääkaupunki on Berliini? Belgia. Ei, Saksa ei. Onko mä Belgia? Ei mä tiedä. En mä kyllä. Berliin. Onko mä Saksa? No mä toi. Belgia. Minkä mä oon Riika? Liettua. Minkä maan pääkaupunki kaupunki on Ottava? Reikka. Jee, teit puolesta. Jee, nyt tää voi loppua. Moikka!